Niin, on noita minun sähkötupakkajuttia, kun niitä joku kyseli. Niin, on modeja ja tuossa on noita perustupakkeja ja siellä on kaikkea tarvikkeita. Siinä on nesteitä. Nesteitä minä tosin nyt pitää tilata niin miedompia nesteitä ja sitten minä olen huomannut niin parhaiten mulle käy tuommoiset niin lakritsin makuuset ja salamikin ja tämmöiset, että niistä se on jokaisen pitää löytää ne omat nesteet, että nämä on kaikin lisäksi kun minä olen näitä, niin minä teen sen virhe, että minä tilasin liian vahvia, että ne on 18 ja 24 milligrammaa, ne ottaa ihan vituusti kurkkuun mulla, että pitää miedompia nesteitä tilata. Joo, sehän on periaatteessa aamu ja kahvetta tässä lyhyvä nuomari ja näin pois päin. Paljonko se kello on? 9. Tuosta kellostahan on nyt kyselty, mikä tuolla seinällä, mikä näyttää aina 5-6, niin se on rikki. Kerran tipahti alas, niin vai rikki saatu. Ja se nyt näyttää 5-6 aina, että sille nyt ei maha mitään. Olkoonpa sitten koristena vaikka sen seinän. Tosiaan kun minä olen miettinyt tätä tytön tapposta tuossa ja selvitellyt ja näin. Ja edelleen tuossa jutussa, niin siinä on semmoinen pieni porukka. Muutama henkilö, jotka niinku puolustaa näitä edelleen. Puolustellaan hirveästi niitä kiusoja ja näitä ja väitettä, että ne on keksittyjä. Kuka vittu nyt tuommoista keksi? Minkä takia? Huomion takia tuo mukaan. Mitä helvettiä ne sillä huomiolla tekisi? Ei kerrassaan mitään. Toisekseen, nythän sitä äidintä on tietyt kiusaajat jo Antes pyytäjä ruvennut anelemaan. Niin onko ne nämä Antes pyytäjät nyt tullut tyhjästä, että kun ei ole kerran mukaan kiusattu, niin mistä se nämä anteespyytiöt on sitten tullut? Huvikseenko ne mennään nyt pyytelemään antees? Mutta kyllä minä tiesin tämän etukäteen, että siellä tullaan tietty porukka, se on just se porukka, joka on joko niihin kiusojien kavereita tai vastaavata. Ulinahan alkaa aina sieltä, mihinkä kalikka kolahtaa. Niin se vaan mennään. Ja sitten esimerkiksi tästä hyvästä käytöstä, niin siitä on niin järjettömiä niin kuin kommentti, että minä en niinku voi käsittää. Mulle tuntui semmoista niinku selittämään, että eihän se ole hyväskään, että niinku, eihän se ole raiskannut sitä. Tai eihän se ole hyväskään, että nyt, koska ne on seurustellut. Ei siinä kyllä laista tietä hevon vittuuskaan tuossa vaiheessa, täytyy sanoa. Suomen laissa määritelty aika vitun selkeästi. Jos sinä olet sukupuoliyhteydessä alle 16-vuotiaan kanssa, niin se on lapsen hyväksikäyttö. Ei se tarkoita sitä, että sinä raiskoot jonkun. Ja vaikka se tyttö on suostunutkin siihen, se on silti se lapsen seksuaalinen hyväksikäyttö. Mikä ei kummo sitä tässä kohtaa, kun se on lapsi, saatana. Ei siinä mikään asia kummo sitä tässä tapauksessa, kun se on lapsi. Ja täysikäinen henkilö on vastuussa kyllä, mitä sen lapsen kanssa tekee. Kaatui nyt jo, sanohan tuo nyt vittu järkikki, niin tämmöstä ei niinku älyä jotkut. Elikkä näihin ihmisten mielestä, niin Suomessa saat harrastaa seksiä lapsen kanssa, jos se lapsi suostuu siihen. Hei vittu mitään älykää tietää saatana. Jotka tämmöstä puolustelua ja vettoo siihen, että tyttö on suostunut siihen, niin vittu lukeekin sitä lakia ensin vähän. Ottakee se sormi sieltä vitun persereijästä pois ja lukeekin sitä lakikirjoita. Mitä siellä sanotaan sitä asiasta? Missä siellä on vittu kohta, että lapsen kanssa saa harrastaa seksiä, jos se suostuu siihen? Ei vittu. Minkälaisia helvetin mehtäläisiä siellä Ylivieskassa asuu? Tuntuu, että siellä osa porukassa asuu, jossa saatanan pöntössä, jossa perkele Jumalan selän takana. Jotka eivät tiedä mistään mitään. Siltä tämä nyt tunnustaa. Vai onko siellä joku vitun pedofiliporukka oikein perkele? Vittu, tyhän voitte saatana netissä tulosta vittu vapuusin kaikille semmoset jammuset ja naamarit piää. Ei helvetti. Pari tunnin päästä lähti tuossa jumpalle ja
Sitä ennen minä laitan nyt tässä pikkusen uomuvideota linjalle ja näin poispäin. Tällä viikolla on tullut aika monta videota kyllä laitettu. Montako sitä on tullut laitettua? Onko tätä 5 ainakin? Tietenkin tämä kiusaamisjutun takia on tuota asiata ollutkin nyt, mitä sanoo. Minusta niin tämmöisen asian takia pitääkin sanoa ja kaikkien pitäisi nostaa takajaloilleen just tämmöisten juttujen takia.